Tervetuloa minunkin puolestani kuuntelemaan ajankohtaista HPV-rokotuksesta ja mun puheenvuoroni koskee HPV-rokotteen turvallisuutta. Tuossa on mun sidonnaisuuteni. Ja HPV-rokottamiseen liittyvät turvahuolet, nehän oli ihan niitä ensimmäisiä huolia, mitkä sekä tytöt että vanhemmat nimesi silloin, kun valmistauduttiin kansalliseen rokotusohjelmaan vuonna 2013. Ensimmäisessä kysyttiin, että onko rokote turvallinen, ja vasta sen jälkeen kysyttiin, että onko se hyödyllinen, ja sitten tuli muita kysymyksiä harkinta-ajasta ja luvasta ja niin edelleen. Tämä on meidän tutkimuksesta, kysyimme teiltä silloin vuonna 2013, että mitkä nämä kysymykset on, mitä teiltä eniten kysytään. Edelleen näitä huolia on. Tässä on ihan viimeisin kaappaus verkkosivustolta 3.8. Siellä nuori nainen osallistui HPV-rokotteen rokotetta käsittävän raportin keskusteluun ja sanoi, että hän on yksi niistä, ketkä sai aikoinaan pinkin nätin pikkulappusen, jossa luki tyttöjen juttu, eli tiedotus HPV-rokotteesta, minkä voi ottaa koulussa. Päätin ottaa sen niin kuin suunnilleen kaikki muutkin otti. En tutkinut ollenkaan koko asiaa, koska olin vielä vastuuton tyhmä nuori. Jälkeenpäin on katunut sitä suuresti, vaikka ei mulle sitä kai mitään sairautta ole tullut, mutta olen kuullut siitä paljon, missä se on naisille aiheuttanut esimerkiksi Kiinassa. Ja tämä on siis tätä päivää HPV-rokotettu tyttö, joka on sen jälkeen ollut täysin terve, mutta edelleen huolissaan siitä, että tuleeko se rokote hänelle jotain huolta aiheuttamaan, koska on seikkaillut somessa ja verkkosivuilla ja kuullut näitä erilaisia tarinoita. Eli askelletaan nyt ihan järjestyksessä, että mitä me oikeastaan tiedetään HPV-rokotusten aiheuttamista haitoista. Ja valtaosa teistähän on nähnyt näitä paikallisia haittoja. Teillä on omakohtaista kokemusta niistä, joita te olette rokottaneet, ehkä te olette rokottaneet omia tyttäriännekin. Ja teillä on kokemusta muiden rokottamisista ja rokotettujen kertomuksista ja vanhempien kertomuksista. Mutta sitten on koko joukko paljon erilaista tutkimustietoa, jota on tehty ennen markkinaluvan saamista ja sen jälkeen, kun rokote on laajassa käytössä ollut. Tämä usein unohtuu, kuinka tarkasti tutkittua meidän käyttämät rokotteet on. Eli ennen rekisteröintiä yleensä lääkeviranomainen vaatii, että on tehty satunnaistettu, kontrolloitu, sokkoutettu kliininen tutkimus, niin sanottu RCT eli Randomized Control Trial. Siinä tutkimusasetelma on aktiivinen niin, että tutkija ottaa selville terveystapahtumat jokaiselta tutkittavalta erikseen. Eli seurataan kaikenlaisia terveystapahtumia, oli ne sitten syy-seuraussuhteessa rokottamiseen tai ei. Se kaikki kirjataan, se kaikki tutkitaan ja tutkitaan syy-seuraussuhteen. Mutta näissä tutkimuksissa valitettavasti tutkittavien määrä ei yleensä riitä siihen, että kaikki harvinaiset haitat havaittaisiin, jonka vuoksi sitten, kun rokote otetaan laajaan käyttöön rekisteröinnin jälkeen, niin siellä tarvitaan sitten kansallista ja kansainvälistä haittaseurantaa ja haittatutkimusta. Mitä me tiedetään HPV-rokotteen haitoista näiden ennen rekisteröimistä tehtyjen tutkimusten perusteella ja tälläkin hetkellä oman kokemuksen perusteella on se, että pistoskohdassa on kipua, on punotusta tai turvotusta pistosalueella, on lihassärkyä osalle vain rokotetussa käsivarressa, on nivelsärkyä, on ohimeneviä yleisoireita, kuten päänsärkyä, sairauden tunnetta, pahoinvointia, oksentelua, ripulia tai vatsakipua ja voi tulla myöskin kuumetta tai lämpöilyä. No, kuinka monelle näitä tulee, niin tässä lehdykässä, joka on tehty teidän työtä helpottamaan, niin näette ne suhteet. Eli lähes kaikki kokee kipua rokotusalueella. Joka toiselle ilmenee päänsärkyä tai väsymystä. Joka toisella myöskin ilmenee sitä punotusta tai turvatusta. Ja joka kahdeksannelle tulee sitä kuumetta ja lämpöilyä. Joka viides kokee jonkinlaista ohimenevää nivelsärkyä. Ja joka neljännelle tulee jonkinlaisia ruoansulatuskanavien oireita, kuten huonovointisuutta. Ja joka toisella ilmenee sitten lihassärky. Tämä me tiedetään, tähän me osataan varautua. Ja näitä te osaatte sitten ohjeistaa, että miten näitä hoidetaan. Siellä on tarkat ohjeet siinä lehdykässä, jonka sitten rokotettavalle voi antaa, ettei tule yllätyksenä tämä. Ja voidaan varautua sitten tulehduskipulääkkeillä tai viileillä kääreillä. Ei pitää sitä olkavartta levossa.
ja välttää kuormittamista ja raskasta urheilua rokotuspäivänä. Tuossa on se verkko-osoite, mistä sen voitte löytää ihan suoraan itsellenne ja sen tulostaa sitten rokotettavalle. No, mitä me tiedetään sitten laajassa käytössä rekisteröimisen jälkeen HPV-rokotteiden turvallisuudessa? Maailmallahan on tähän mennessä jaettu yli 200 miljoonaa HPV-rokoteannosta. Länsimaissa on käytössä 2 rokotepreparaattia ja näistä Suomessa käytettyä 2 arvosta rokotetta, Cervarix-nimistä rokotetta. Siitä on pisin käyttökokemus Isosta-Britanniasta 4 vuoden ajalta, jossa yli 6 miljoonaa annosta on siellä annettu. Suomessa, Tuija näytti teille noita lukemia, tähän päivään mennessä, niin kentälle teille on jaettu sinne yhteensä lähes 400 000 annosta. Ja näistä sitten meillä sitä kokemusta kertyy. Mutta mitä se kokemus sitten on? Minkälaisia keinoja meillä on siihen haittaseurantaan? Ja ne peruselementit on mahdollisen haitan havaitseminen signaalidetektion avulla. Tarkoittaa sitä, että kun te näette jonkun haitan, joka on odottamaton tai joka on vakava, niin te kirjoitatte tämmöisen haittaepäilyilmoituksen, lähetätte sen meille tai Fimeaan, ja siitä me saadaan tämä signaali, että tämmöinen haitta on havaittu. Ja se signaali generoi hypoteesin, eli syntyy se ajatus, että tämä haittaepäily mahdollisesti on syy-seuraussuhteessa siihen rokotukseen. Mutta sinänsä tämä signaali ei vielä vahvista sitä syy-seuraussuhdetta, vaan siihen tarvitaan sen haittaepäilyn tarkempi tutkimus, niin sanottu hypoteesin testaus. Ja tähän meillä on erilaisia epidemiologisia menetelmiä, miten me voidaan sitä askeltaa. No jos nyt katsotaan sitten näitä signaaleja. Kuinka paljon Suomen lääkeviranomaiselle olette ilmoittaneet HPV-rokotteen haitoista, niin heinäkuun loppuun mennessä lääkeviranomainen oli yhteensä vastaanottanut 244 haittaepäilyilmoitusta. Näistä valtaosa tuli terveydenhoitajilta. Mukana on myöskin joitakin lääkäreiden lähettämiä, joitakin farmaseutin lähettämiä ja joitakin rokotetun itse tai hänen vanhempansa, yleensä äidin, lähettämää. Ja näistä 46, mikä tarkoittaa 19%, eli 1/5 ilmoituksesta, niin on ollut luokituksen mukaan vakava. Tarkoittaa sitä, että tässä on ollut voimakas allerginen reaktio, anafylaksia, on ollut pyörtyminen tai lyhyt tajuttomuuskohtaus, on yksi ilmoitus Guillain-Barrén syndroomasta, on kasvohermohalmaus, on MS-tautia ilmoitettu, on yksittäinen psykoositapaus, on muutama ilmoitus kroonisesta väsymysoireyhtymästä, on niin sanottu POTS, johon tullaan kohta tarkemmin, on reumaa, idiopaattista, trombositopeniaa ja muita. Ei vakavaksi luokitelluista valtaosa on paikallisia kipureaktioita, jotka on kestänyt pitempään kuin on odotettu, on pelottavia pyörtymisiä, ohimeneviä yleisoireita. Näissä kaikissa ilmoituksissa on kuitenkin se ongelma, että tämä ilmoitus toimii meille signaalina, mutta miten me voitaisiin sitten osoittaa, että se mitä rokottamisen jälkeen tapahtui, on todellisessa syy-seuraussuhteessa siihen rokottamiseen. Ja tässä me törmätään siihen haittaseurantajärjestelmän passiivisen sellaisen perusongelmaan, jossa haittatapaus tulee meille tietoon vaan niistä, joita on rokotettu. Tämän järjestelmän kautta me emme saa tietoa siitä, että kuinka moni rokottamaton tyttö on sairastunut MS-tautiin tai psykoosiin tai idiopaattiseen trombositopeniaan tai krooniseen väsymysoireyhtymään. Jotta me voitaisiin tällaisia suhteita tutkia, niin meillä täytyy olla enemmän tietoa kuin mitä me tämän signaali generoivan järjestelmän kautta saadaan. Mutta me voidaan tietysti valmistautua haittaepäilyihin. Me voidaan ottaa selville siitä, että mitä tämän ikäisessä tyttöjen ryhmässä, minkälaisia terveystapahtumia siellä on. Me puhutaan niin sanotusta taustailmaantuvuudesta.
Ja se mahdollistaa silloin vertailun, että kuinka paljon me odotetaan erilaisia terveystapahtumia tai tämmöisiä niin sanottuja haittailmiöitä, ja kuinka paljon me sitten havaitaan niitä, ja me voidaan verrata, että onko havaittu suurentunut suhteessa siihen, mitä odotetaan. Ja näin on tehty silloin, kun maissa on aloitettu HPV-rokotukset. Siinä valmistaudutaan ymmärtämällä, mikä se niin sanottu taustailmaantuvuus on. Tässä on esimerkki Yhdysvalloissa, jossa on pienellä brändillä monta erilaista tautientiteettiä, kuten diabetesta, kuten iridosykliittiä tai kasvohermon halvausta tai niin edelleen. Siinä on laskettu, että kuinka paljon 100 000:ssa niin tämmöisiä voi ilmaantua. Tämä on Yhdysvalloista. Ja me Suomessa tehtiin vastaavanlainen kartoitus. Me käytettiin sairaaloiden poistoilmoitusrekistereitä, niin sanottua HILMO-rekisteriä. Tarkasteltiin vuosia 2000-2011 ja katsottiin, että minkälaisia terveystapahtumia keskimäärin 11-15-vuotiailla tytöillä yhden vuoden aikana oli tullut. Ja tässä näette sen listan näistä tapahtumista. Tämän ikäisessä viisi ikäryhmää kaiken kaikkiaan, niin siellä voidaan odottaa, että nähdään ihan HPV-rokotuksesta huolimatta tyyppi 1 diabeteesta, insuliinihoitoista diabeteesta 76 tapausta. Tai 2,5 MS-tautitapausta, tai kuumekouristuksia lähes 10, tai epilepsiatapauksia, uusia sellaisia, 110, ja 2 Guillain-Barré-tapausta. Eli tämä on se, mihin voidaan varautua. Ajatellaan, että tämän verran tuossa ikäryhmässä, joka tapauksessa suomalaisissa tai Suomessa asuvilla tytöillä on jo odotettavissa. Mutta valitettavasti, kun me nähdään se signaali, niin se yksittäistapaus ei sinänsä kerro sitä syy-yhteyttä rokottamiseen. Se on signaali, me herätään, me ruvetaan miettimään, että voisiko tämä olla syy-seuraussuhteessa rokotukseen, mutta se täytyy tarkemmin tutkia. Ja niitä erilaisia tutkimusmenetelmiä, meillä on kokeelliset asetelmat, niitä harvoin HPV:n kanssa voidaan tehdä. Mutta se, mitä me Suomessa tehdään, on erilaiset kohorttitutkimukset, joko eteenpäin katsovat tai taaksepäin katsovat, jossa nämä rekisterit tulee meille tärkeäseen käyttöön. Tai me voidaan tehdä tapausverrokkitutkimuksia, että me verrataan rokotettuja rokottamattomiin ja katsotaan, oliko riskisuhde rokotetuissa suurempi kuin rokottamattomissa. Tai sitten me voidaan tutkia näitä haittatapauksia, katsotaan, että kuinka moni heistä oli rokotettu, kuinka moni rokottamaton. Tai sitten me voidaan katsoa rokotettuja, seurataan heissä olevia terveystapahtumia, katsotaan, että onko tietyn aikaikkunan sisällä esimerkiksi krooninen väsymysoireyhtymä ilmaantunut heille suuremmassa määrin kuin tuon aikaikkunan ulkopuolella. Nämä on ne erilaiset menetelmät, joita meillä on käytettävissä, mutta ilman muuta on selvää, että ennen kuin me saadaan vastauksia sit näihin kysymyksiin, siinä menee aikaa. Eli me ei voida suoraan niin kuin päivien tai viikkojen tai jopa kuukausien sisällä heti sanoa, että oliko se syy-seuraussuhde siinä olemassa. Ja niinpä me joudutaan nojaamaan tutkimuksiin, jotka valmistuu usein vuosien sisällä. Ja niiden avulla me voidaan sitten vastata näihin kysymyksiin. Kuten Matti Lehtinen, tamperelainen professori, on tehnyt suomalaisessa aineistossa, jossa hän kysyi, että voiko HPV-rokote aiheuttaa autoimmunitauteja. Ja hänellä siinä aineistossa oli lähes 15 000 HPV-rokotettua tyttöä ja poikaa. Ja hän tutki, että olisiko kolitis ulseroossa reuma tai Crohnin tauti tai insuliinidiabetes tai keliakia niin lisääntynyt näillä rokotetuilla suhteessa hepatiitti B-rokotettuihin. Eikä hän pystynyt osoittamaan mitään lisääntymistä. Tämä raportti on tällä hetkellä lehdessä painossa ja te voitte sen varmaan toivottavasti kuukauden sisällä sieltä lukea. No vastaavanlaisen tutkimuksen on tehnyt sitten rokotteen tuottaja GSK,
paljon laajemmassa populaatiossa, jossa oli 65 000 HPV-rokotettua isobritannialaista tyttöä, ja siinä verrattiin sitten samanikäisiin tyttöihin ennen rokottamista, samanikäisiin poikiin rokottamisen aikana ja samanikäisiin poikiin ennen rokottamista. Ja heidän päätelmänsä myöskin, jonka voitte tuolta lukea, on, että autoimmunitaudit ei ole merkitsevästi lisääntyneet HPV-rokotetuilla. Eli vastaus siihen, että voiko HPV-rokote aiheuttaa autoimmunitauteja, tämänhetkinen tieteellinen näkemys on, että ei voi. No, voiko HPV-rokote aiheuttaa kroonista väsymysoireyhtymää, CFS-lyhenne, Chronic Fatigue Syndrome, jota käytetään. Ja siitä on olemassa myöskin Isosta-Britanniasta erinomaisen hyvää tutkimusnäyttöä. Sen lisäksi voi tuosta lääkeviranomaisten raportista, jonka nettiosoite on tuossa alhaalla oikealla, niin lukea yksityiskohtaisesti näistä tehdyistä seurannoista. Ja he päättelee, että tässä havaituissa väsymysoireyhtymääreissä ilmaantuvuus rokotetuilla ei ylittänyt sitä odotusarvoa. Samaten kun katsottiin rokotetuilla ja seurattiin heitä vuoden rokottamisen jälkeen, niin siinäkään aikaikkunassa väsymysoireyhtymä ei ollut lisääntynyt. Ja tämä antaa varmuutta siitä, että HPV-rokote ei ole ainakaan tämänhetkisen näkemyksen mukaan syy-seuraussuhteessa väsymysoireyhtymään. No, viime aikoina on puhuttu paljon POTSista ja CRPS:stä, vaikeita kirjainyhdistelmiä. POTS tarkoittaa posturaalista ortostaattista takykardiasyndroomaa, jossa ylösnousu johtaa sydämen tiheälyöntisyyteen ja heikotuksen tunteeseen, pyörtymisen tunteeseen, ylipäänsä heikkouteen. CRPS on Complex Regional Pain Syndrome, jossa on, niin kuin nimikin sanoo, niin alueellinen, pitkäaikainen ja selittämätön kipu. Ja näitä on liitetty maailmalla, erityisesti Japanissa, mutta myöskin Tanskassa HPV-rokottamiseen. Euroopassa nimenomaan Tanskasta noussut POTS ja CRPS-signaali tuli tietoisuuteen vuonna 2013, jolloin Tanskan lääkeviranomaiset pyysivät Euroopan lääkeviranomaisia katsomaan asiaa tarkemmin. Siihen oli heidät johtanut lukuisa määrä haittaepäilyilmoituksia, joiden takana seisoi nuoret naiset, jotka katsoivat, että heidän tautinsa oli nimenomaan HPV-rokotteen aiheuttama. Puhutaan niin sanotusta tanskalaisesta signaalista, ja näette näistä graafeista, että näiden haittailmoitusten määrä nimenomaan nousi 2013, mutta senkin jälkeen 2015 erityisesti oli paljon ilmoituksia, mutta että niissä vain 10% ilmoituksista, niin oire oli alkanut 2015, eli tässä oli paljon tapauksia, jotka oli alkaneet paljon sitäkin ennen. Mutta että nämä oli vakavia tapauksia, joissa nuori nainen oli lähestulkoon toimintakyvytön ja oli suuri huoli siitä, että mikä sen rooli, taudin rooli on suhteessa HPV-rokotukseen. Taudin kuva tässä POTSissa on hyvinkin moninainen, näette tutkija ja lääkäri Brintin Vaccine-lehdessä julkaistun tämmöisen taudinkuva kuvailevan raportin valossa. Siellä on päänsärkyä, on tämmöistä ortostaattista intoleranssia, eli pystyyn noustessa tulee heikotuksen tunne ja pyörtymisen tunne, on pahoinvointia, on erilaisia älyllistä alisuoritusta, on unen vaikeutta ja niin edelleen. Hyvin moninaisia oireita näillä tytöillä ja nuorilla naisilla. Euroopan lääkeviranomainen otti tämän asian hyvin vakavasti, kokosi asiantuntijat yhteen, jotka tutkivat näitä tapauksia ja kirjallisuutta, mitä näistä tiedetään, ja antoi oman asiantuntijatyöryhmän lausuntonsa sitten marraskuussa 2015, jonka yhteenveto on luettavissa tästä raportista, jonka raporttinumero on tuolla oikealla alhaalla, ne teistä, jotka sen haluaa yksityiskohtaisesti lukea.
Mutta että sen yhteenveto oli se, että kaiken kaikkiaan nämä vaikeita tautientiteettejä diagnostisoida. Näitä syndroomia on esiintynyt väestössä jo ennen HPV-rokotteiden käyttöönottoa. Nämä oireet on usein päällekkäisiä muiden syndroomien oireiden kanssa. Esimerkiksi krooninen väsymysoireyhtymä, niistä 20% on tyypillisiä POTSin oireita. Perusteellinen olemassa olevan näytön katsauksen loppupäätelmänä EMAssa oli, että CRPS ja POTS-ilmaantuvuus rokotetuilla tytöillä, siis HPV-rokotetuilla tytöillä, ei ole sen korkeampi kuin mitä voi odottaa samanikäisillä rokottamattomilla tytöillä, mikä on noin 150 CRPS-tapausta ja yli 150 POTS-tapausta miljoonaa väestöä kohden vuodessa. Ei myöskään ollut näyttöä siitä, että rokotteet myötävaikuttavaisivat näiden syndroomien syntyyn. Katsauksessa oli otettu huomioon myös sellaiset tapaukset, joille ei oltu annettu tätä CRP-POTS-diagnoosia, mutta joilla oli näihin viittaavia oireita, joilla pyrittiin siihen, että vaikka lääkärit ei välttämättä olisi osannut niitä CRPX tai POTSiksi nimetä, niin kuitenkin tällaiset tapaukset sitten tuli huomioon otetuiksi. Maailman terveysjärjestön rokotusturvallisuustyöryhmä myöskin kokouksessa joulukuussa viime vuonna tarkasteli tätä POTS, PANS ja CRPS ja muita HPV-rokotteeseen liitettyjä tautientiteettejä, ja he tuli sen näytön ja kirjallisuuden perusteella siihen johtopäätökseen, että nämä länsimaiden ja Japanin turvallisuuskatsauksissa ilmoitetut tapaukset ja niistä tehdyt tieteelliset tutkimukset osoittaa, että tämmöiset harvinaiset odottamattomat tapahtumat, joita on kuvattu, niin ainoastaan Guillain-Barrén syndroomassa saattaisi olla riski rokotetuilla jonkin verran kohonnut suhteessa rokottamattomiin, mutta tähänkin Maailman terveysjärjestön rokotusturvallisuustyöryhmä niin laittaa kysymysmerkin. Ja he toteaakin, että HPV-rokotteen hyödyt on moninkertaisia näihin haittoihin verrattuna ja kehottaa jatkamaan HPV-rokottamista, haittaseurantaa ja tutkimuksia. Mutta tästä kaikesta näytöstä huolimatta, tietysti jos katsoo erilaisia verkkosivustoja, varsinkin jos katsoo rokotuskriittisten verkkosivustoja, joissa ihmiset, joilla tällaisia tauteja on, niin kertoo omista kokemuksistaan, niin täällä tietysti sitten taas syntyy se käsitys, että ehkä kaikki tuo näyttö, mikä on tutkittu tarkoin, niin ei ole riittävää. Ja me ollaan taas tekemisissä sen yksilöllisen havainnon ja kokemuksen ja toisaalta näytön kanssa. Ja tämä on vaikea maasto työstää sitten omaa työtään, miten suhteuttaa yksilöllinen kokemus, se signaali olemassa olevaan faktaan ja näyttöön. Yhteenvetona Maailman terveysjärjestö, lääkeviranomaiset ja THL toteaa, että HPV-rokotteella voidaan tehokkaasti estää kohdunkaulan syöpää. HPV-rokote on tutkittu ja turvallinen. Sitä on käytetty satoja miljoonia annoksia. Ja suhteessa siihen, kuinka yleinen HPV-infektio on ja mitä sen kroonistumisesta on seurauksena, niin rokottaminen on edelleen hyödyllinen ja tarpeellinen suhteessa niihin harvinaisiin haittoihin, joita mahdollisesti rokottamiseen liittyy, mutta joiden syy-seuraussuhteesta meillä tällä hetkellä ei ole sellaista näyttöä, että olisi syytä rajoittaa tämän HPV-rokotteen käyttöä Suomessa, kuten ei muuallakaan maailmassa. Eli tähän päätän oman esityksen ja mielellään vastaan kysymyksiin.